Välkky is a sort of a general-purpose teleoperated humanoid robot, which basically means it's controlled by a nurse or a clinician in this case. Välkky is operated using a haptic teleoperation setup. So you wear virtual reality glasses, you have a virtual reality controller and a haptic glove. You can control all the fingers individually and you can feel touch from the fingertips and the palm, as well as potentially the rest of the body through a Tesla suit. This touch enables Välkky to be a safer robot than was possible before, and that's why we can carry out pilots in an actual real hospital ward for months, because we don't risk patient injuries in the same way as robots without skin. Laakson sairaalassa tällä hetkellä meillä on kävelyrobotti, joka auttaa erityisesti meidän AVH-potilaita kuntoutuksessa. Ja sitten meillä on ollut välkkyrobotti nyt pilottikäytössä. Ja sitten me suunnitellaan Laakson uutta sairaalaa tänne. Niin siellä logistiikkarobotiikkaa on ollut kovasti puheissa ja sitten palvelurobotiikkaa myös. Kaiken toiminnan pitää olla potilasturvallista, myös robotiikan käyttöönotto. Sen takia Välkyn käyttö on ollut niin hyvä. Lähtee kokeilemaan Välkkyä, koska sitä on operoinut aina ihminen, koulutettu hoitaja. Laakson sairaalassa Välkkyrobottia käytettiin potilaiden kanssa vuorovaikutukseen. Kävimme potilashuoneissa, tervehdimme potilaita, saatoimme ojentaa pieniä asioita, kuten vesilasia tai kirjoja pöydältä. Tarkoituksena oli siis katsoa, miten potilaat suhtautuu robottiin ja millainen vastaanotto heillä olisi. Kyllä hän on antanut minulle juotavaa ja se sujui Välkyltä oikein hyvin. Välkkyrobottiin suhdauttiin pääsääntöisesti yllättävänkin positiivisesti. Potilaat ottivat Välkyä hyvin vastaan ja olivat selvästi halukkaita olemaan vuorovaikutuksessa robotin kanssa. Hei Välkky, oletko lukenut tämän kirjan? Katsotaan. En ole vielä lukenut. Tykkäsitkö sinä kirjasta? Kyllä. Ja voit vaikka lainata sinulle. Tulla myöhemmin hakemaan. Me vasta mietitään oikeasti, että mitä hyötyä se toi tämä Välkky itsessään. Mutta se, mikä oli tärkeää, että me avattiin ikään kuin pää sille, että me otetaan robotiikka käyttöön, otetaan se sinne osastoille käyttöön, ja sillä, että henkilökunta tutustuu, potilaat tutustuu, omaiset, se tulee tutuksi. Se on minusta ollut se iso asia tässä koko ajan. Sairaalaympäristössä hoivarobotiikan tulevaisuus tulisi luultavasti olemaan hoitajan työparina. He voisi auttaa raskaissa nostoissa, säästää hieman hoitajien selkää, olla silmäparina osastolla, tarvittaessa vaikka käydä infektiohuoneissa tarkistamassa potilaiden vointia ilman, että riskeeraa hoitajan tarttumaan riskin. In the future, I think that Välkky can increasingly help. The nursing sector is suffering from a labor shortage, so they need help. And using this sort of system, in the future, we can bring down the cost and actually have many systems learn off nurses that teleoperate this robot so that it can become a real colleague to them in day-to-day life and perhaps do some of the tasks that are more boring or repetitive so they can focus on more interesting, productive tasks and actually helping patients. And in the future, these kind of general-purpose robots will be able to do more and more. They'll be trained by nurses in the environment to help the nurses.